Tuukka Kotti, se oli tän MM-karsinta ikkunan viimeinen kotimatsi ja aikamoinen show. Se oli sitä. Hieno voitto. Tärkeä. Tosi hyvä fiilis. Lähdetään Venäjälle hakemaan toista ja kisapaikkaa. Minkälainen peli tämä tänään sun mielestä oli täällä? Olihan se semmoista raapimista vähän. Siinä tapeltiin tilasta molemmissa päissä ja molemmat joukkueet puolusti hyvin ja ei tullut paljon helppoja koreja kummallekaan joukkueelle. Meillä oli just ton kotiyleisön verran enemmän etua ja saatiin käännettyä voitto kotiin. Upea fiilis kyllä. Ja virhevaikeuksia tuli joukkueelle meillä vähän siinä jo aikalla puoliskolla. Miten vaikutuksia meidän peliin millään tavalla? No, näin iso aggressiivinen joukkue vastassa. Me oli totta kai skautannut, että meillä jo tämä iso pää on vähän kapea tällä hetkellä, että nyt Eerikkikin pois, niin yrittivät hyödyntää sitä ja saivat meille jonkun verran virheitä, mutta ei se meillä jätkiä riittää ja jokainen menee painaa duunia sinne, niin tämä kääntyi ihan hyvin näin. Ja löytyykö sinulta sanoja kuvailemaan tätä tunnelmaa täällä kotiyleisöön? No ei sitä ole. Tämä on aina upeaa, että nyt vähän haikea fiilis, kun että ei ole vähän aikaa tätä edessä. Että toivottavasti saadaan liput Kiinaan ja sitten nähdään siellä tämä sinivalkoinen meri taas. Niin, nyt on pari päivää aikaa latautua lennellä Permiin Venäjälle ja siellä on sitten tämän MM-karsinta ikkunan ratkaiseva ja kliimaksi. Joo, ei mitään, se kaikki ratkeaa yhdessä matsissa nyt. Että on makea paikka koko joukkueelle lähteä taistelemaan siitä voitosta, että usko on kova.